Taustalle tulee Dini, jatkaa maalin eteen ja siinä on jo PK:n toinen osu. Lupa annettu. Ja laittaa pallon varmasti maaliin. Simo Tolonen nyt juoksee pallosta ohi, toistaiseksi jo tullut voittomallissa kiinni. Einäyri Pitkälä. Nyt on hyvä näköinen paikka. Tuleeko tästä 2-0? Kyllä tulee! Einoivari Pitkälä siirtää kotijoukkueen 2 maalin karkumatkalle. 4 minuuttia lisäaikaa. Pitkälä. Okei, alkaa vapaaksi. Hyppänen takaisin Pitkälle. Pitkä laukkoo PK-tasoihin. Kyllä, PK iskee lopulta siitä suorasta pelistä pallon maaliin. Tyylikkästi pallo haltuun. Pääseekö jo lähtemään keskitystä? Kyllä pystyy sitten. Siihen Markkanen pudottaa ja Pitkälä on paikalla ja iskee pallon maaliin. Vierasjoukkue PK35 näyttävällä maalilla siirtyy 2-1 johtoon. Se on näyttävä kuvio. Pitkälä yksin pallon takana. Suoraa laukausta odotellaan ja tästä lähtee Pitkälän kokeilu. Se on todella loistava yritys ja herra jestas minkä maalin! Einoivari Pitkälä iskee! Beailla edessään Jouhi. Beai pystyy pelaamaan vasurilla pallon maalin edustalle. Pitkälä taustalla. Pitkälä ja ylärivan kautta! Toinen maali numerolle 18. FC Jatsin kasvatille. Pelaa boksiin, jonne Diniz on liikkunut, mutta Diniz ei saa nyt tuota palloa haltuun. Pikku Håkana. Sitten seuraava nosto boksiin ja tuleeko sieltä vetopaikka? Tulee! Ja sieltä tulee myöskin ottelun avausmaali. Syöttää sinne Anberille, joka katsoo välittömästi missä kaverit on. Pikku Håkana lähtee kokeilemaan ylärimaan. Pitkällä tyhjää maaliin ja PK35 ottaa 2-1. Ja tämä on kyllä niin ansaittu maali kuin olla ja saattaa. Se pelataan maata pitkin Pitkälälle. Lopulta vetopaikka ja tolpan kautta sisään. PK35 siirtyy kotikentällä 2-0 johtoon.